oikein tiedä mitä tässä tapahtuu, kun juoksu vaan kulkee. Nyt on vesi täysin loppu. Mä aivan loppu. Terkkuja Kuusamosta. Tänään tarkoitus juosta Nuts karhunkierros 83 kilsaa. Tai 86 kilsaa, mitä nyt kuka nyt laskee paljon se todellisuudessa. Todellisuudessa on se matka. Mä juoksin tän reitin ensimmäisen ja ainoan kerran vuosi sitten. Ja meni sen verran huonosti omasta mielestä ja jäi hampaankoloon, että oli heti pakko tulla tänä vuonna uudestaan yrittämään ja parantaa tulosta. Viimeksi meni aikaa pikkasen alle 14 tuntia. Ja jos olisi viisas mies, niin lähtisi tavoittelemaan vaikka 13 tunnin alitusta. Mutta koska ei ole kovin viisas mies, niin tarkoitus olisi iskeä heti alle 12 tunnin suoritukseen. Karhunkierroksen reittihän on hyvinkin simppeli. Ensin juostaan 30 kilsaa alamäkeen, sitten on pieni nyppylä välissä, sitten juostaan 30 kilsaa taas ylämäkeen ja siinä on Konttaiset ja Valtavaara ja Rukan huiput välissä. Reittihän tietysti kuhisee kaikennäköisiä vaarallisia otuksia, kuten karhuja ja susia ja jäniksiä ja muita petoeläimiä. No millä lähdetään hakemaan sitä 12 tunnin alitusta? Viime vuonna keli oli aika haasteellinen. Pari päivää ennen sato melkoisesti lunta. Ja reitti oli ehkä normaalia enemmän vielä mutasempi. Ja itse tuli vauvajalkana tehtyä niinkin järkevästi, että väistin jokaisen lammikon, mikä oli mahdollista väistää, ja kuravellin, niin sen typeryyden kun lopettaa, niin siitä saa ainakin puoli tuntia heti pois aikaa. Toinen iso keino, millä olisi tarkoitus saada aikaa parannettua, on se, että viimeksi vikalla 20 kilsalla tuli polvikipuja sen verran, että meni vähän turhan paljon kävelyksi. Et jos nyt vältetään ne ja pystyisi juostaisi jotenkin loppupätkän, niin sillä säästäisi myös tosi paljon aikaa. Mutta se, että riittääkö se 12 tunnin alitukseen, niin sitä en tiedä. Ja toisaalta sehän ei olisi mikään tavoite, jos tietäisi jo etukäteen, että se tulee toteutumaan. Ainoa asia, mikä voi tuoda ryppyä suoritukseen, on se, että vasta viikko sitten vikalla pitkiksellä tajusin, että kengät, joilla mä oon koko kevään juossut ja oli tarkoitus lähteä tänne karhunkierrokselle, niin ne hankaa liikaa isovarpaaseen ja ei mitenkään kannata lähteä riskeeraan näin pitkällä matkalla, että hankaa lisää. Toki tää oli semmonen asia, mikä joku viisaampi henkilö olisi tajunnut jo ehkä kuukausi sitten ja tehdä sitten plan B. Mä lähden nyt juoksee Hoka Mafate Xillä, mitkä muuten on hyvät luottokengät, mutta ehkä toi pito ei ole ihan optimi tänne karhunkierrokselle. Toki onneksi tänä vuonna nyt pitäisi olla kuivempaa kuin aikaisemmin, niin toivottavasti ei sen suhteen tule mitään ongelmia. Sitten ei varmaan muuta kuin nähdään startissa. Reunalla ja jos juoksette 4, 3, 2, 1, mennä. Seppiamu! Siitä helposta startista. Piti lähteä easy, mutta eihän se ikinä. Ei se ikinä niin mene. Tsemppi. Ja noin tuli ensimmäinen vitonen täyteen. Aikaa on mennyt noin puoli tuntia. Ei tarvi olla kovin välkkytaitoksia. Nyt mennään kyllä ihan liian kovaa taas vaihteeksi. Olispa viisas mies, niin ei tekisi tämmöisiä virheitä. Keskitahti on tuommoista 608 ollut nyt, niin
Se ei ehkä tuu riittää ihan loppuun asti. Tai sitten teen uuden reittiennätyksen, en tiedä. Ei taida riittää siihenkään. Kovaa mennään edelleen, mutta pakko on kai juosta nyt, kun on juostavaa baanaa. Sitten kun alkaa tekninen setti, niin ei mulla taidot riitä siihen. Se menee ihan kävelyksi. Juostaan nyt kun voi juosta ja kävellään sitten kun taidot loppuu. Ja siinä tuli ensimmäinen 10 täyteen. Tunti 6 minuuttia. Hyvältä tuntuu. Joka nyt sinänsä pitäisi olla ihme, kun tässä on vielä 8 kertaa enemmän matkaa jäljellä mitä takana, niin olisi vähän surkeita, jos ekalla 10 tuntuisi jo paskalta, mutta ei olisi eka kerta. Vai että kun upeeta. Tän takia täällä ollaan. Itkosen kännisimulaattorissa. Hup. Ne on niin tosissaan. Voidaanko niistä? Voidaanko mennä? Siinä oli kunnon ruuhkaa. Nyt taitaa olla siinä osiossa juoksua, että vähän tämmönen seesteisempi meininki, että alkuinnostus on muistovain. Nyt alkaa olla tämmöstä enemmän puurtamista. Tässä on vielä reilu vitonen ensimmäiseen huoltoon. 22 täynnä. Onneksi tämmösiä hetkiä varten niin on säästellyt tuota musiikin kuuntelua, niin siitä saa kyllä energiaa sitten kun tarvii, mutta yleensä sitä ei kannata ihan heti startista virittää päälle, kun siinä ei tarvitse olla mitään boostia. Kattelin tuossa kelloa, niin se on jo 1.33 yöllä. Selittää jo vähän, että miksi alkaa vähän tuntuu. En sano noissa päikkäreitä nukuttuu, niin ei näin vanha mies jaksa enää rillutaattelee yöhön asti. Tullaankin ensimmäiseen huoltoon. 3.20 mennyt. Vähän edellä tavoitetta, mutta ei se mitään. Mutta ei kyllä toi 10 minsa edelleen ei tuu riittämään, että ei saa kyllä hyytyä yhtään loppuun kohden. Katsotaan. Yksi 810. Yes, kiitos paljon.
Ai että kun on makeeta. Ja se on kyllä tässä keskeyttää, niin se olisi kyllä... Tässä olisi ihan hyvä kohta luovuttaa ja pistää teltta tähän. Tuo huolto ei kovin montaa minsaa kestänyt, mutta tuossa aika kylmä ehti tulla jo. Aivan mieletöntä. Kannatti herätä taas tännekin tulemaan. Sitten lähdetään kipuun ensimmäistä nyppylää ylös. Tuntuu reisissä, lonkan koukistajissa, pottuvarpaassa. Varmaan monessa muissakin paikoissa, missä mitään ei vaan tunne. Reilu puolet vielä jäljellä, ei se mitään. Ei ole makkaroita valmiina. Kulmakkapuro. Ei jatkoa. Miten näitä mäkiä vaan tulee, eikä olla vielä lähelläkään pahimpia. Voi perse. Semmoinen huomio tässä on tullut tehty, että on ollut ihan hirveä jano. Viimeiset 20 kilsaa. Melkein ehti sen jälkeen, kun hellistöhuollosta lähti, niin en tiedä mikä on mennyt pieleen, mutta kokoillut semmonen jano, että voisi tyhjentää ihan suoraan ton lötkön vettä. Jota toki ei ole kannattanut tehdä 20 kilsaa sitten tai 10 tai vieläkään. Vielä tästä joku 5 kilsaa. 5 kilsaa seuraavaa huoltoon. Että ja portaita kavutaan. Nyt on vesi täysin loppu. Pari kilsaa on vielä ainakin basecampin huoltoa. ...60 kilsaa on täynnä. 7,5 tuntia reippailut täällä. Voi pyhä perse, tätä huoltoa on otettu. Sitten vettä, nyt ei kuvata mitään. Basecampin huolto takana. Join litran vettä siinä suoraan
kevyttä nestehukka taisi olla. Kyllä sitä vaan osaa tunaroida. Sitten vaan oli juomajauheet toiseen ja toiseen taas vettää sitten matkaa. On tässä vielä se reilu parikymppiä jäljellä. Melkein 25. En osaa edes kyllä sanoa, että onko se 12 tunnin hallitus enää mahdollista. En mä saa katsoa enää kelloa. On tultu jo siihen tilanteeseen, että tässä nyt rymytään kohti maalia ja katsotaan sitten mikä tilanne on. En mä noista mun omista ajoista mitä merkannut, että missä olisi vaikka noissa huolloissa, niin en mä tiedä enää niistäkään mitään. Ei siinä, aurinko paistaa ja nätti sää. Mikäs täällä ollessa? Lähdetään juokseen. Kello on 6:42 aamulla ja täällä on kesä. Mennään taas suon yli, että heilahtaa. Nyt on jo yli 66 kilsaa täynnä ja mä oikein tiedä mitä tässä tapahtuu, kun juoksu vaan kulkee. Joo, kyllähän nyt kaikkea enemmän tai vähemmän kolottaa ja tuntuu, mutta ei se tätä hirveästi hidasta. Mutta vielä on matkaa jäljellä, että ei pidä vielä juhlia. Homma alkaa olla kohta siinä pisteessä, että nämä loppuvastukset jäljellä. Harmi vaan, että niitä taitaa ainakin 3 olla. Onkohan tässä vielä ensimmäinen? Kaipasinkin jostain voisi tarkistaa, mutta onko tuolla niin väliä? Jos mä nyt oon oppinut tuota kelloa keskitahtia nyt tulkitsemaan, niin 12 tuntia voisi olla ihan mahdollista, mutta kyllä tässä ehtii tapahtuu vielä vaikka mitä. Tässä on vaikeammat kohdat jäljellä. Joutuu kyllä ihan puskeen loppuun asti. Kello pippasi 70 kilsaa, 16 jäljellä, suunnilleen kai. On vielä ihan työmaa edessä. Nyt alkaa kyllä tuntea hyytymisen oireita. Taas on vesi vähissä. Vähän hankalaa saada tasaiselle juostua hyvin. Ja tässä on vielä pari nyppylää jäljellä. Ja saa nähdä mitä alamäet menee. Ei vittis nyt hyytyä näin lähelle maalle. Melkein jo näkyy. Olisi pitänyt olla kyllä enemmän vesipulloja mukana, että en nyt ihan arvannut, että tämmönen helle tulee, että oikeasti täällä ihan hiessä ja vettä kuluu, mutta ei ole mitään mistä juua. Taas oppia seuraavalle kerralle. Kattokaapa tää. Huhhuh. Uskomatonta. Vuosi sitten niin ei näkynyt 5 metriä pidemmällä, niin mä kaikki ihan uutta nyt. Uusia maisemia. Pitäisikö vaan pistää perset tuohon kivelle ja jäädä ihmettelemään. Ei sekään huono vaihtoehto.
semmoinen vinkki tuli, että tunkkaaminen on kyllä yliarvostettu, että jättärille pitäisi saada köysi ja sitä kiskoa. Sitä voi myös kaverin kanssa ihan vetää köyttä. Uusi treenimuoto. Sehän on auttaa. Ei tarvitse lähteä juokseen ollenkaan. Voi vaan vetää köyttä. Tulee paremmaksi polkujuoksijaksi. Ei muuta. Anteeksi, että valitaan, mutta vesi olisi yllättävän tärkeä tämmöisissä hommissa. Tää kun päästään alas, niin siellä taas kuppi täytää. Miten voiko 2/3 juomapistettä töhöillä tälle, ettei loppuu juomat kesken. No, mietitään sitä sitten kun on se aika. Nyt voidaan taas ihailla maisemia, mitä viime vuonna ei nähty. Aivan mieletöntä. Siellä se nyt näkyy puiden välissä. Ruka. Noin kaikki tuossa välissä vielä pitää mennä. Oi persee. Oi persee. Huoltopiste viimein. Kiitos. Sitten mennään. Viimeiset koitokset tältä reissulta. Ei helvetti, se jatkuu vielä. Mä aivan loppuu. Toivottavasti tää nyt on Valtavaara viimeinen huippu. Näinhän tää edes oo. Eipä tää edes ole. No. Tuolla se mökki näkyy. Se on tuolla helvetin kaukana vielä. Elämänkarut käyt. Niin se vaihtuu, ettei yhtenä hetkenä esittelee kulkee niin hyvin ja sitten pikkasen myöhemmin. Niin aivan eri tilanne. Nyt se uskaltaa jo ääneen sanoa, että 12 tuntia tulee alittumaan. Ei tule enää menee 1,5 tuntia rukalle. Se on varma. Uskomaton sanoa, mutta tässä olisi vielä mahdollisuus 11 tunnin alitukselle. Toki pitää kirvata ihan hirveätä kyytiä täältä alas ja rukalle. Aivan finaalissa, mutta pakko lähteä yrittää.
Siellä loppusuoraan Joonas Vainio. Joonas on juossut 83 kilometriä.